Joo, lähtee kahtelemaan ja ajelemaan tuluva hommaa täällä on. Voin sanoa, että joka paikka on täynnä vettä. Tässäkin on peltoa. Peltoa on ja tuolla on, mennään 15 kilometriä minusta tuonne ylöspäin, niin siellä on tie on suljettu liikenteeltä. Siellä oli puoli metriä oli asfalttitien päällä vettä kuulun. Tämä on aivan, tässäkin on peltoa ihan. Taitaa olla 4,5 metriä niin kuin normaali yläpuolella. Tässäkin on vanhoja niittyjä. Tässä on normaalisti semmonen 10 metrin levyinen. Jokin uomo ei melkein kerkeä. Turhan lujasti tulee ajettu. Tämä käyvät tuolla tullilla kahtomassa, että mikä siellä on. On tilanne. Täällä on myös vanhoja peltoja, niin ne on ihan... Ihan oveen peitos. Niitä näki jo viikolla tuolla, kun ajoin tuossa niin tuon metän takana tuolla. Niin Korpilompulosta, kun tuli tuohon matarenkiin, niin siinä kanssa on sinne vanholle peltoalueelle noussut vesiin. Mistä oli asti tulleet ne heinäpaalit, siellä ne näkyy kellua. Ilma on aika passeli, 17,5 astetta lussalla. Katsotaan, että tässä alkaa tuota kohta taas tulla niitä. Siellä on aivan veen peitossa on joka paikka. Tässä kans niin on. Vesi on ihan asfalttitien reunassa. Se normaalisti kulkee veeraja jossain tuolla tällä kohtaa suunnilleen, missä tuo sormi on. Tästä se näkyy vissiin vähän paremmin, nyt ei tuu auto. Veeraja on normaalisti jossain tuossa. Niin kuin missä joki meni. Ja tuolla on tuolla vastapenkalla, niin siinä taittaa 2,5 metrin korkunen maavalli olla normaalisti tuossa. On sitä roskaa mahdottomasti liikenteessä tuota. Oksa ja muut. Tuokin minä ei luullut aina, että tuonnekin mökkiin niin ei varmaan vesi yllä ikinä, vaan kyllä se vaan melkein pihalla oli vesi. Tässä on, niin siinä on tuossa takana on peltoja. On tämä jotta ihan älytys. Oli 50 vuoteen pahin tuota tuluva nyt. Oliko se 68 vuotta? Tässä, niin siinä on ihan pelto ja se on ihan niinkö vettä tästä niin tuonne Suomeen asti. Ja täällä on tie laitettu kiinni. Se on vissiin tuossa kylän kohdalla noussut vesi niin pahaksi, ei saa aihe. No joo, minä arvasin se siellä. Joo. No, Överswamming lukee tuossa kyltissä. Laitettu pitää jättää sitä kuivakankaan kautta. Minä testaahan motissa tässä, jos ei tuota... Siinä on yksi niitä PK2 kylttejä, eli se on 54 tonnin tie on tässä.
tässäkin on peltoja ihan. Melkoisesti siinä on. Oi herranen ai. Räystääseen asti on tuossa vettä melkein. On älytön vemmää. En minäkään oo. Kyllä minä tässä olen viime vuonna nähnyt edes tuluvaa, kun olin siellä etelässä ajan. Tässäkin on niin ihan. Siinä on järvi tuossa normaalisti. Se on tuon, tuossa näkyy tuo koivikkoraja, niin sen takana on niin järvi oikeasti. Eikä se olla ihan tuostakaan vielä, se on melko kaukana se ranta tuossa. Ei se täälläkään tarvi paljon nousta tuota enää. Siinä ei joku 20 senttiä, niin se on tiellä. Tien tasalla jo tuo vesi. Joo, oli tosiaan kiinni tuo tie, niin ei nyt näe niitä pahimpia kohtia tuossa. Katsotaanpa seuraava mesta tuolta. Kehtoo tästä kylän kohdalta kuvaa.
on korkealla on vesi. Tämä normaalisti on kuiva tässä. Aika lailla virtaa vesi. No eihän tässä ole paljon tällä reunalla on vettä tuossa. No onko me aivan kävelyyn, niin kunnissa ei ole kunnissa. Jaha. On paljon, on vettä nyt. Tuolla. Siellä on, no kaiteet on näkyy kaatunut vissiin tuolla. Jonkun uskonlahkon kirkko tämä särkilaksi syrkkä tässä.
Nämä on ihan peltoa tässä. Tästä tien reunasta niin tuonne koivikon taakse. Siinä on pelto ja niitä on tuon kirkon takana. Ja tässäkin on pelto. Vesi on. En tiedä mitään, siinä on paskaa tuossa veen alla. Särkee vielä rattaansa.